normi ja jotenkin käytiin kaverin kanssa kaupassa ja tuli ostettua näitä. Tästä on Brain Blastersseja. Siinä on noin 10 niitä ja tölkkejä tuli vähän otettua. Tää on nyt joku vanha tölkki ja sitten tuo pihalla vaikka paljon tölkkejä. Niitä tulee aika välillä vastaan. Ja perkele. Niin. Että tehdään tämmönen yleinen testi. Mikä näistä olisi jees tavara? Blue Perry? Ei. Ootas kyllä tuossa. Onks tää Blue Perry? Tää on omenanmakuinen. Otetaan maistaa omenanmakusta. Ei blu. Omenanmakuinen. Taas ei osaa yhtään ikkua. Ois varmaan pitänyt avata. Eli tämmönen. Ei muuta kuin. Noniin, tehdään reaktiovideo. Avataan toinen samanlainen. Se oli omenanmakuinen. Toinen omenanmaku kerralla suuhun. Katsotaan mitä käy. Okei, 2 kerralla suuhun. Ei vittu. Ei vittu miten kylpää. Joo. Meinas tulla hiki ihan. Ja vähän tulikin.